Moi. Noin vuosi sitten eduskuntaan saapui kansalaisaloite niin sanotusta terapiatakuusta. Se on tosi tärkeä juttu, eli tavoitteena on se, että mielenterveyden ongelmista kärsivät nuoret ja vanhemmatkin saisivat ajoissa tarpeellista apua tilanteeseensa. Viikko sitten torstaina eduskunnan kyselytunnilla sanoin, että hallituspuolueet jarruttavat tämän asian käsittelyä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. No siihen valiokunnan puheenjohtaja Markus Lohi meni väittämään, että sanomiseni ei ole totta. No annas olla, kun parin päivän kuluttua tuli pöytäkirjat valiokunnasta julki, niin kävi ilmi, että juuri muutama tunti aikaisemmin hallituspuolueet olivat äänestäneet nurin kokoomuksen vaatimuksen aloitteen käsittelemisestä. Se on jännä juttu. Kaikki kannattaa tätä aloitetta, mutta ei kuitenkaan sen käsittelemistä. Se on vähän niin kuin ennen vanhaan sanottiin, että demarit kannattaa sosialismia, mutta vastustaa sinne siirtymistä. Toi Markus Lohi on muuten Lapista ja Lapin kepu vaati ministeri Kiurun eroa. Tähän voi sanoa, niin kuin meidän Heikki Autto sanoi, että Kiuru ei olisi päivääkään ministeri, ellei kepu tukisi Marinin vasemmistohallitusta. Eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla käsiteltiin kotitalousvähennystä. On se jännä juttu, että tämä Marinin hallitus, joka ei ole pystynyt säästää eikä leikkaa mistään, niin juuri kotitalousvähennyksestä ne on leikannut, eli huonontanut tätä kansalaisten käyttämää vähennystä. No eilen kyselytunnilla kokoomus vaati, että leikkaukset perutaan ja vähennystä parannetaan, koska se tukee suomalaista työllisyyttä, se tukee suomalaista yrittäjyyttä, se estää harmaata taloutta. Pääministeri Marin saa itse siivota vessansa, jos haluaa, mutta onko hän sitä mieltä, että kaikkien pitkää päivätyötä tekevien ihmisten pitää itse siivota vessansa, ja onko se joku piikayhteiskunta sitten, jos siihen voi palkata ulkopuolista siivousapua. Jokin ihmeellinen ideologinen ongelma tällä Marinin vasemmistohallituksella on tämän kotitalousvähennyksen kanssa. Kokoomus on esittänyt myös semmoista superkotitalousvähennystä yli 75-vuotiaille, joilla vahvasti tuettaisiin heidän kotona asumista ja kotona selviämistä, kun voisivat nykyistä paremmin hankkia ulkopuolista apua. Myös sitä olemme esittäneet, että ne, jotka ei voi veroista tehdä vähennystä, ne ihmiset saisivat sitten vanhukset muuten tätä tukea hyödykseen. Tällä viikolla puhuttiin eduskunnasta myös susista. Sekään keskustelu ei mennyt hukkaan. Mulla on tähän vaan kaksi kommenttia. Ensinnäkin. Ihminen ihmiselle sasi. Toiseksi. Hukkaan meni, sanoi susi, kun naimareissulta palasi.